PrinLab on painetun elektroniikan tai painetun älykkyyden, niin kuin me täällä Oulun seudulla sanotaan, niin tutkimus- ja kehityslaboratorio. Ja täällä me tutkitaan ja kehitetään nimensä mukaisesti erilaisia painetun älykkyyden tuotteita, sovelluksia, materiaalikehitystä, valmistustekniikoiden kehitystä ja tehdään erilaista palvelutyötä myös sitten yrityksille tämä aihe ympärillä. Painettua älykkyyttä käytetään itse asiassa monenlaisissa tuotteissa ja sovelluksissa. Ja pääasia siinä on tietysti se, että tuotteista saadaan tavallaan keveitä, ohuita, taivuteltavia ja sitä kautta sitten niitä etuja siitä teknologiasta. Mutta tosiaan käyttökohteet on hyvin monenlaisia. Niitä voi olla esimerkiksi pikadiagnostiikan komponenteissa, eli tavallaan pystytään mittaamaan ihmisestä tai ympäristöstä asioita. Sitä voi olla erilaisissa kulutuselektroniikkatuotteissa, kodin koneissa, käyttöliittymissä siellä voi olla sitten integroituna se painetun elektroniikan jonkinnäköinen sensori tai muu komponentti. Voi olla autojen tuulilaseissa, sinne tuulilasin väliin saadaan integroitua näyttö ja muuta tämmöisiä, että käyttökohteita on hyvin monenlaisia. No, painettu älykkyys tai painettu elektroniikka on oikeastaan mennyt selkeästi esimerkiksi tuonne automotiivipuolelle. Eli siellä tavallaan ne hyödyt tulee esiin se, että saadaan keveitä rakenteita ja ohuita rakenteita. Ja tietysti tämmöinen niin kuin kaikki liikkuvat välineet, olipa se sitten maata pitkin tai ilmassa, niin siellähän tulee ne hyödyt, että kun se on kevyempi, niin kuluu vähemmän polttoainetta ja tarvitaan vähemmän energiaa yleensäkin sen liikutteluun. Niin sinne se on ehkä nyt niin kuin viime aikoina selkeästi mennyt. Ja perinteisestihän ollaan oltu tosiaan tuolla niin esimerkiksi pikadiagnostiikan puolella, jossa näitä komponentteja on jo pitkän aikaa tehty painamalla. No, tavallisille kuluttajillehan vielä on tämä teknologia sillä lailla, että se ei näy. Eli koska puhutaan tavallaan tästä niin kuin teknologia-enabloijasta, niin se ei välttämättä suoraan näy sinne kuluttajalle, että se on painetun elektroniikan tuote tai komponentti. Monesti se on tosiaan integroitu johonkin muuhun rakenteeseen ja tosiaan se on siellä sisällä. Mutta kyllä se varmaan niin kuin tuolla, jos jonkunnäköisen pikatestin käy ostamassa, jolla esimerkiksi itsestään mittaa asioita, niin siellä on varmasti painettuja komponentteja. Ja tosiaan erilaisissa laitteissa, välineissä alkaa olla painettua elektroniikkaa, mutta se ei näy sille kuluttajalle sillä lailla. No, PrinLab voi olla mukana yritysten kanssa erilaisissa tuotekehitysprojekteissa. Eli me tehdään suorana palvelutoimintana yrityksille. Eli tänne voi tulla, meillä on ovet auki lähes aina. Eli voi tulla tänne laboratorioon ja tutustua tähän teknologiaan. Ja jos on joku idea olemassa, niin voi lähteä sitä sitten kehittämään. Eli me pystytään tekemään tutkimustyötä sen tuotteen tai sovelluksen kehittämiseksi, erilaista materiaalitutkimusta, valmistusmenetelmien testauksia. Ja muuta tämmöistä, eli voi olla tämmöinen tutkimusprojekti, voi olla sitten valmis tuoteajatus sillä yrityksellä, joka me voidaan täällä valmistaa. Eli me tehdään myös semmoista palvelua, että ihan pieniä eriä valmistetaan. Sitten jos tulee isompia valmistuseriä, niin sitten me ohjataan tuonne muihin yrityksiin, että menkääpä sinne, että siellä se jää se yritys valmistaa.